Rumsö. Saari Björkholmen. Tjegeludden. Universitetet, Aalto University. Thank you.
Tapiola. Hagalund. Tapiola. Tämä juna jatkaa Matinkylään. Hagalund. Tåget fortsätter till Matby. Tapiola. This train goes to Matinkylä. Urheilupuisto. Idrottsparken. Matinkylä, pääteasema. Tämä juna menee kääntöraiteelle. Olkaa hyvä ja nouskaa junasta. Matby, en station. Tåget går till Vänspåret. Vänligen stiga tåget. Tåget, please eat the train. Thank you.
Ai. I ain't here for the money.